Okei, tosiaan olen Villoksen ja toinen kirjoittajista. Ja minä olen Tarvo Toikkanen, toinen kirjoittajista. Ja tosiaan olemme yhdessä nyt valmistelleet tällaisen opettajan tekijänoikeusopaskirjan, joka on toivon mukaan toimii sitten jatkossa apuna käytännön ongelmissa, mitä törmätään tekijänoikeuspuoleen. Ja nyt olisi tarkoitus sitten käydä läpi muutamia tällaisia ehkä keskeisimpiä teemoja tällaisen nopean dialogin muodossa ja sen jälkeen aikaa toivon mukaan hetki kysymyksille ja sitten voidaan jatkaa tuolla Finlectura deskillä niin keskustelua ja mahdollisesti myös verkossa. Joo, lähdetään sitten tälleen niin kuin perusasioista. Me kaikki opettajat varmaan tiedämme, että valokopioida saa. Sopimuslisenssi antaa meille oikeuden kopioida printtiteoksista. Se on se tuttu juttu, 20 sivua, ei korkeata eli puolikasta teoksista tässä julkaisusta. Ja tuolla luvalla saa myöskin printata vastaavasti digitaalisista teoksista printtimuotoon matskua. Eli tällaisia oikeuksia opettajilla on teosten kopioinnin suhteen. Mutta sitten kun mennään digitaaliselle puolelle, niin yllättäen havaitaankin, että sopimuslisenssi ei anna käytännössä juuri mitään oikeuksia tämän tulostamisoikeuden lisäksi, eli käytännössä voidaan sanoa, että digitaalinen kopiointi ei ole juurikaan sallittua. Niin, mikä on tietysti vähän harmillista, kun sitä digitaalista matskua vähän enemmän on. No okei, tietysti verkosta löytyvää tavaraa saa kuka tahansa kopioida yksityiskäyttöön. Et sitä nyt ei varmaan kukaan voi kieltää. Ei toki, mutta ongelmana on, että näitä yksityiskopioita ei voi sitten taas tuoda julkiseen opetukseen. Eli jos opetuskylällä katsotaan julkiseksi ja on tehnyt tällaisia yksityisiä kopioita jostain digitaalisista materiaaleista, niin niitä ei saakaan yllättäen sitten taas käyttää. No okei, mitä sitten voisi tehdä? No ainakin videotykillä saa näyttää. Opettajilla on esitysoikeus, se lukee ihan suoraan laissakin. Eli saa esittää julkaistuja teoksia. Eli videotykillä voi näyttää verkossa olevia juttuja. Paitsi jos katsotaan nyt nämä jutut ovat elokuvia. Eli laissa on kuitenkin rajattu nimenomaan elokuvateokset tämän oikeuden ulkopuolelle, mikä tietysti tulee tällaista perinteisistä aspekteista, että ei haluttu, että koulusta tulee mitään kilpailevia laitoksia elokuvateattereille. No, mites joku YouTube-video, pari minuutin opetusvideo, pätkä? No, siinä tulee sitten tällainen harmaa vyöhyke, eli mikä on videoteos, mikä on elokuvateos, mihin asti tämä pitäisi ulottaa. Ainakin oma henkilökohtainen mielipiteeni on, että käytännössä niin mitä nyt YouTubessa on, tällaisia lyhyempiä klippejä, ne ei ole elokuvia, vaan ne on jotain muuta, eli niitä saisi vapaasti käyttää. Tosin tämä on harmaa vyöhyke. Okei, no, jos nyt sitten jätetään kopiointi sikseen, niin ainakin teoksista voi ottaa lainauksia, siteerausoikeus on, teoksiin voi viitatakin, no niin kuin akateemisen perinteen mukaisesti. Tämä on varmaan ihan selkeä. Okei, tietysti sitten se, että mikä on hyväksyttävää, mikä on niin sitaattioikeuden piirissä ja mikä ei, niin siinä tietysti etenkin valokuvien kanssa ollaan taas helposti varmaan vyöhykkeellä. Mutta heti jos lähdetään muokkaamaan näitä aineistoja silleen, että sekoitetaan itse tehtyä aineistoa ja olemassa olevaa aineistoa keskenään, niin ollaankin sitä jo hyvin nopeasti laittomalla tiellä. Eli remiksaaminen ei ole Suomessa erityisen sallittua, ellei sitten lopputuloksena ole täysin itsenäinen teos, mikä on sitä jo huomattavasti vaatii enemmän työntekoa tällaisen lopputuloksen suhteen. Otetaan konkreettinen esimerkki. Jos nyt vaikka kielten opetuksessa harjoitustehtävänä otetaan vaikkapa Financial Timesista joku artikkeli ja käännetään se suomeksi. Saako ne tehdä? Ei saa. Eli kyseessä on silloin käytännössä niin käännösteos ja tällaisen vaaditaan lupa Financial Timesilta, että sen saisi tehdä, mikäli kyse ei ole yksityistä käytöstä. No, johan nyt sentään. Niin, okei. Siis tietysti jos nyt olisi yksityistilaisuus, niin siellä teoksia saa muokkailla vapaasti ja niitä yksityiskopioitakin saa siellä pistää näkyviin, eli omassa kodissaan saa seinälle pistää julisteen, jonka on itse kopioinut yksityiskäyttöönsä. Mietin nyt tämän käännösharjoituksen kannalta, että se, että jos et siis opiskelu sinänsähän on yksityiskäyttöä, se mitä opiskelija itse tekee itsekseen yksinään, niin siinä tämmöinen käännösharjoitus olisi ihan ok, mutta ilmeisesti sitten, jos se harjoitus pitäisi vaikka esittää koko luokalle tai laittaa luokkahuoneen seinälle, niin sitten ruvetaankin miettimään, että ollaanko vielä yksityistilaisuuden puolella vai ei. Ja
tämä onkin sellainen yksi kummimpia perunoita, mitä on, että onko opetus yksityistä vai julkista teosten käyttämistä. Eli mikäli se katsotaan, niin kuin Suomessa nyt viime aikoina on valitettavasti tehty, että se on julkista käyttöä, niin silloin tällaiset mahdollisuudet on huomattavasti rajatumpia. Tässä kirjassa kyllä otetaan aika vahvasti linjaus siihen suuntaan, että pitäisi katsoa, että se on ainakin pääsääntöisesti yksityistä käyttöä, ainakin kun puhutaan tällaisesta ala- tai yläkoulussa tapahtuvasta opetuksesta. Yliopistoluennot on sitten oma lukunsa, tai niissä tämä kuvio menee yksinkertaisesti vähän toisin. Ja tosiaan juristina tällaiset vuokaaviat on aina hauskoja, että voidaan niin kuin organisoida informaatiota johonkin muotoon. Tässä löytyy tällainen esitys siitä, että miten tällainen julkisen ja ei-julkisen tilaisuuden raja voitaisiin vetää. Ja siinä on käytännössä ne keskeiset kriteerit on se, että onko ensinnäkin ihmiset avoimissa tai suljetussa piirissä, eli tiedetäänkö etukäteen, että ketä on paikalla. Toiseksikin se, että on kysymys kaupallisesta tilaisuudesta, ja kolmanneksi se, että kuinka paljon siellä on ihmisiä. Ja perinteisesti Suomessa niin isotkin esimerkiksi häät, jotka ei ole tietenkään mitenkään tällainen kaupallinen juhla, johon ihmiset kutsutaan aika yleensä kutsulistalta, niin on katsottu, että se on yksityinen tilaisuus. Mutta sitten taas oppitunti, jossa on 5 opiskelijaa, niin on katsottu julkiseksi tilaisuudeksi. Että tässä on vähän tällaista, voisi sanoa, heiluvuutta. Oma näkökulma on se, että jos luokassa on käytännössä niin 99% päivistä niin samat oppilaat, niin silloin se on ainakin ehdottomasti suljettu joukko, eikä tällainen avoin piiri. Että se, että jos on yksi päivä, jolloin vanhemmat tulee katsomaan, mitä opetuksessa tapahtuu, niin jätetään sitä vaikka sinä päivänä sitten ne YouTube-videot katsomatta tai näin. Okei. No, tässä kirjassa käydään aika paljon perusteellisemmin läpi tätä, että missä se raja menee, mutta että sekin, että jos se kun opetus, jokin opetustilaisuus on katsotaan sen yksityiseksi, niin sehän ei tarkoita, että siellä nyt saa vapaasti kopioida kaiken näköisiä kirjoja ja muuta, vaan lähinnä sitä, että esimerkiksi teosten remiksaaminen on ok, omien lapset tekee kollaaseja kuvalehdistä, niin ne saa laittaa seinälle siellä päiväkodissa. Jos päiväkoti on julkinen tila, niin tämmöisiä kollaaseja ei saa laittaa, koska siinä rikotaan tekijänoikeutta heti. Tai jos halutaan näyttää mediakasvatuksessa, niin televisiossa olevia mainoksia, niin se ei ole sallittua tällä hetkellä, eikä oikeastaan mistään voi ostaa lisenssä ja tällaisen tallennetun informaation käyttämiseen. Eli siihen tulee monenlaisia asioita, mitkä on sallittua, mikäli katsotaan, että tämä onkin yksityistilaisuus. Joo. No, ehkä sitten lopulta se ratkaisu, millä yksittäinen opettaja voi niin kuin antaa itselle hyvin paljon enemmän pelivaraa ja vältellä näitä ongelmia, on avointen sisältöjen käyttö. Tarkoittaa siis sisältöjä, no tätä voi katsoa molemmista suunnasta, mutta esimerkiksi siitä suunnasta, että verkosta löytyy viime laskeman mukaan lähemmäs 200 miljoonaa valokuvaa, jotka on julkistettu avoimella lisenssillä, mikä tarkoittaa, että opettajalla tai kenellä tahansa muulla on oikeus ottaa sitä kopio, monessa tapauksessa vaikka muokatakin niitä ja käyttää niitä haluamallaan tavalla. Lähinnä ainoa vaatimus, ja se useimmiten on se, että se alkuperäinen tekijän nimi mainitaan hyvän tavan mukaisesti. Ja toinen näkökulma tietysti sitten se, että opettajakin tuottaessaan oppimateriaalia voisi ihan hyvin julkaista sitä verkkoon avoimella lisenssillä, mikä mahdollistaa sen, että muut saman oppiaineen opettajat muualla muissa kouluissa voi sitä materiaalia hyödyntää, kehittää sitä eteenpäin, sovittaa omalle oppiasteelleen, niin päin pois. Mikä niin kuin ilman tämmöistä avointa lisenssiä ei onnistu muuten kuin kyselemällä lupa joka tilanteeseen erikseen. Eli just tällä helpotetaan ainakin byrokratiaa huomattavasti, että laitetaan tällainen selkeä lisenssi, jossa kerrotaan, että näitä asioita saa tehdä, niin ei tarvitse sitä alkaa kyselemään, että no laitoit nyt verkkojakelun tällaisen oppimismateriaalin, että mitä mä nyt saan täällä tehdä, vaan tämä lisenssi kertoo sen suoraan ja nopeasti. Ja myöskin se tietysti kertoo sen globaalisti, että tällä hetkellä niin näistä on muodostunut tällainen internetin tavallaan standardi, että yleensä jos aletaan tekemään tällaisia avulluntia opetusmateriaalia, niin niissä käytetään nimenomaan näitä Creative Commons-lisenssejä. Esimerkkinä Yhdysvallat, jossa just ymmärtääkseni aloitettiin tosi massiivinen useamman miljardin dollarin hanke tällaisten avoimien sisältöjen tuottamiseksi. Eli joo, se oli muistaakseni, se oli siis toisen asteen opetukseen USA:ssa. 4 vuoden hanke ja joku, oliko se nyt 3-4 miljardia dollaria käytetään sisällön tuottamiseen, ja kaikki sisältö täytyy julkaista avoimella lisenssejä, se on niin kuin ehto. Tarkoittaa, että sitä voi kaikki muidenkin maiden opettajat käyttää sitä materiaalia, jos kokee sen hyödylliseksi. Tai voi vaikka
kääntää sen suomeksi ihan ja käyttää opetuksessa ilman, että tulee mitään ongelmia. Juuri näin. Joo, lisää tietoa löytyy sitten loppujen lopuksi tästä kirjasta. Ja myöskin verkosta osoitteessa www.opettajantekijänoikeus.fi löytyy tietoa tästä kirjasta ja siellä aika säännöllisesti tulee sitten uutisia aiheeseen liittyen, esimerkkejä, keissejä, käydään läpi erinäköisiä ongelmatilanteita, että sieltä pystyy kanssa aika hyvin seuraamaan, että mitä opettajan tekijänoikeuksille kuuluu. Ja koska esimerkiksi tekijänoikeusneuvostossa tiedetään, että sieltä on tulossa tällä hetkellä niin aihepiiriin liittyviä lausuntoja ja vastaavia, että tällä hetkellä tosiaan on aikamoisessa liikkeessä, niin tosiaan tuolta löytäisiin tällä hetkellä se uusin tieto aina, että missä juuri sillä hetkellä ollaan, tai ainakin suurin piirtein. Joo, eiköhän siinä ollut meidän niin kuin ohjelmoitu ohjelmamme. Jos ja kun on kysymyksiä, niin nyt meillä ei enää jokunen minuutti aikaa niihin vastaan. Vai oliko esityksemme tyhjentävä? Saanko ottaa verkkosivusta kuvaruutukopion eli print screenin, liittää se PowerPointiin ja näyttää sitä jollain kurssilla tai luennolla? Tätä juristin vastaus on, että se riippuu, eli mitä tällä verkkosivulla on, että jos no oikeastaan tässä tulee monta kysymystä vastaan, niin ensinnäkin, että minkä luonteinen tämä kurssi on, eli onko nämä kurssiluontotilanteet yksityisiä vai julkisia. Jos kyse on yksityisestä niin, luennoinnista, niin silloin se on ilman muuta ok. Sitten jos se on tämmöinen julkisempi tapahtuma tai kaupallinen tapahtuma, niin riippuu vähän, että mitä täällä verkkosivulta löytyy. Eli jos siellä verkkosivulla on esimerkiksi joku tekijänoikeuden alainen grafiikka, tyyliin valokuva tai sitten joku maalattu taideteos, joka ylittää teoskynnyksen, niin näiden näyttämisessä, niin no näyttäminen on sinänsä opetusta käytössä sallittua, mutta sitten on tehty kopio PowerPointiin, niin se ei käy. Jos siinä sivulla on tekstiä, niin tietysti tekstikin voi ylittää teoskynnyksen, jolloin se on kopio. Et se vähän riippuu, ja tietysti jos se kuva on sillä, että niinku pienikokoinen, että siitä ei tekstistä saa selvää, eli sä oot lähinnä kuvannut jonkun sivun ulkoasua, niin silloin se pääsääntöisesti olisi ok ottaa se kuvakaappaus. Mutta tosiaan, jos siinä on tekstiä sen verran, että teoskynnys ylittyy, niin ei sitä kuvaruutukaappausta kyllä silloin saa ottaa. Näin. Mietin, että kun, jos mä YouTubesta näytän video ja siellä on paljon tällaista, mikä on laittomasti ladattu sinne YouTubeen, niin kenen vastuu se silloin on? Tästä ei vastuua silloin. No, kysymys tulee siitä, että kuka tietää, että tämä on loukkaava aineistoa, koska YouTubessa on hyvin hankala erottaa, että mikä siellä on sallitusta ja mikä ei, koska esimerkiksi televisiomateriaalin osalta niin on aika tyypillistä, että tällaisia lyhyen mainospätkiä sallitaan olla tai hyväksytään se, että siellä on tietty aineisto jakelussa. Ja tältä osin, niin mikäli et ole itse tietoinen eikä mitään erityistä syytä epäillä myöskään, että taas laitonta materiaalia, niin ilman muuta ainakaan et ole itse. Että sitten, että onko YouTube vai onko tämä henkilö, joka on ladannut sen materiaalin sinne kumpi niistä syyllinen, niin se on pitkä keskustelu sammuttu. Joo, tilannetta sotkee sekin, että eräätkin amerikkalaiset mediatalot ovat, niin heillä siis markkinointiosasto on ihan tietoisesti siis tehnyt tekaistuja YouTube-tunnuksia ja pistänyt niitä heidän tämän mediatalon televisio-ohjelma sinne verkkoon, ihan vaan voi todettu, että se on kannattavaa mainontaa, siitä saa liikennettä omalle sivulle, jolloin se on niin kuin päälle päin olla täysin mahdoton erottaa, että onko tämä Friendien jakso laillisesti vai laittomasti sinne laitettu. Mutta tervettä järkeä tietysti voi käyttää, että jos niin kuin, ei ole syytä, jos nyt näyttää sitä, että se on niin kuin jonkun mediatalon omistamaa aineistoa ja siellä on esimerkiksi kokonainen jakso ohjelmasta, jossa ne sitten erikseen olisi todettu, että se on tämän mediatalon sinne laittamaan, niin ei se nyt ehkä kauhean luotettava laillinen lähde silloin ole. Ja tosiaan tämmöinen maalaisjärjen käyttö on, ei ole tietysti mikään helppo neuvo, mutta se on kuitenkin yleensä siinä pääsee aika pitkälle. Että
ja se mitä tässä sanottiin YouTubesta, niin tämähän siis pätee ihan kaikkeen. Eli YouTube nyt on tietysti se kiva esimerkki, sieltä löytyy paljon materiaalia, mutta samoin pätee ihan mihin tahansa verkkolähteeseen tai mihin tahansa muuhunkin tietolähteeseen. Mitä rangaistuksia seuraa? No, nekin on käyty kirjassa läpi aika hyvin. Tältä osin niin, Suomessa niin yhtään opettaja ei ole tuomittu siitä, että opetuskäytössä olisi tällainen kohtuudellinen käyttänyt tällaisia aineistoja. Eli käytännössä niin, no, juristina on hirveän riskialtista seuraa tai sanoa, että ei seuraa mitään, mutta todennäköisesti se oikeasti koituisi jotain, on hyvin marginaalinen. Mutta sitten jos näitä koituu, niin sitten ne voi olla todella rankkojakin. Eli tässä on juuri yksi esimerkki, eli henkilö, jotka pyöritti tällaista vähän erityyppistä laillista palvelua, joutui maksamaan Suomessa yli miljoonan euron korvaukset. Ja kyse oli heidän kohdallaan täysin ei-kaupallisesta toiminnasta. Eli pahimmassa tapauksessa Suomessa niin nämä tekijänoikeuspuolen rangaistukset voi olla todella hurjia. Käytännön tasolla niin mä en usko, että tällaista tapauksia tekee oikeuteen koskaan. Me sovitaan aina jollain muutamien satasien sakoilla tai korvausmaksuilla sitten kulisseissa. Jatkokysymys tähän edelliseen, että voiko opettajan työnantaja joutua edes periaatteessa vastuuseen siitä, jos opettaja rikkoo tekijänoikeuslakia työssä? Kyllä voi. Hyvinkin, että Suomessa katsotaan tällä hetkellä aika laajasti, eli tällainen yllytys tai avunanto on myös tekijänoikeuspuolella vastaavasti rankaistava, eli jos työnantaja olettaa, että opettajana pitää käyttää työssään, niin tällaisen laittomasti kopioituja materiaaleja työnantaja niin tai käytännössä saman tien vastuussa myös siitä. Myöskin varmaan toisinpäin, eli tavallaan se, jos opettaja nyt tekee jotain tekijänoikeudellisesti laitonta, niin jos joku esimies tulee sitten tietoiseksi, mutta ei sitten niin kuin, ei mitään toimenpiteitä koritakseen asiaa, niin kyllä silloin esimieskin on jossain määrin, tai organisaatio tulee sitten korvausvelvolliseksi siitä. Varsin nopeasti, joo. Mutta se, että jos se työnantaja ei tiedä, että opettaja itsenäisesti tekee jotain lainvastaista, niin siitä nyt... No, silloin tietenkään ei voi... Ei. Tai, ei. Ja jatkokysymys, entä sitten opettaja vastuu siitä, kun oppilaat mahdollisesti rikkovat lakia? No, siinä on tämä sama tietoisuuskriteeri, eli mikäli opettaja tietää sen, että oppilaat käyttää laajamittaisesti jotain laitonta materiaalia, niin silloin olisi teoriassa mahdollista, että tähän voisi tulla myös vastuullista materiaalin käytöstä. Et ehkä, no, tietokoneohjelmien kohdalla se todennäköisesti kaikista suurin, eli jos haetaan verkosta jotain laittomia Photoshop-kopioita tai vastaavia ja käytetään niitä ja tästä ollaan tietoisia, niin se on sellainen, että mä luulen, että sit saattaa Suomesta jopa olla olemassa ainakin niin tapauksia, jos koulut on joutunut korvaamaan ihan kohtuullisen isoja summia näistä. Et se on tämmöinen ehkä tyyppitapaus, mikä voisi tulla vastaan. Käytännössä jos siis oppilaat netistä hakee materiaalia ja tekee sille jotain, niin jos se sitten menee niin kuin ei mene ihan pykälien mukaan, niin siinä vaiheessa jos opettaja sen havaitsee ja niin kuin reagoi siihen järkevällä tavalla, että ohjeistaa, okei, okay, tehdään sitä kuntoon, niin silloin ei niin kuin mitään sen isompia seurauksia ole. Mutta jos opettaja sitten huomaa, että ahaa, täällä rikotaan ja toteaa, hyvä, jatkakaa vaan, niin siinä vaiheessa kyllä on niin kuin itse osa velvollinen siihen rikkomukseen. Olisiko meillä jotain positiivista sanottavaa? No, tältä osinkin esimerkiksi juuri tietokoneohjelmissa kuitenkin, niin jos haluaa, niin nykyään löytyy myös näitä avoimia vaihtoehtoja sieltä. Eli esimerkiksi Photoshop voi sitten korvata niin tällaisella GIMP-ohjelmalla, jolla pystyy tekemään aika pitkälle samat asiat, mutta laillisesti. Eli useimmiten kun tämä ongelma huomataan, niin sen pystyy sitten ainakin tavalla tai toisella korjaamaan. Että tältä osin ei ole mitään. Niin, eli avoimesti lisenssoidut ohjelmistot helpottaa siihen ohjelmistojen väärinkäyttöä, sitten taas sisältöpuolella avoimesti lisenssoidut sisällöt. Niitä saa opettajat ja oppilaat ja kuka vaan käyttää ja siitä ei seurauksia tule, kunhan se tehdään silleen oikein. Tässä kirjassa kerrotaan, kuinka se tehdään oikein. Ei se kauhean vaikeaa ole. Terveellä järjellä pääsee aika pitkälle. Joo, eiköhän meidän aika ollut siinä. Kiitoksia ajastanne. Kiitos. Tietoiskulavan viimeinen tietoisku alkaa kello 16 ja aiheena on havainnollistavaa oppimista ja opettamista Smart 3D-dokumenttikameran avulla.
Eli kello 16 alkaa meidän viimeinen tietoisku. Tervetuloa.